No niin, hyvä ajankohta, ihmiset. Ivo pelaa Pokemonia. Ja tänään jatketaan kouluttajien kanssa grindaamista. Ja kehitetään elektriikka tasolle 15. Tehdään se täällä. Tää on mukava paikka. Tässä Mauvilla Cityn ja Slateport Cityn välissä nimeltä Parkle Cycling Road, jossa saa ajaa polkupyörällä. Mikäs sen parempaa? Tää on tässä kouluttajia, joilla kaikilla on magnemiteja ja pari Voltorpia saattaa olla seassa. No, mikäs siinä? Ei haittaa minua yhtään. Juuri näet. Au. Nää on melko mielenkiintoiset, että ne tosiaan nää Voltorpit on 6 levus ja sit Magnemite on jotain 8-17. Mitä mä en oikein ymmärrä. No. Mikäs siinä? Ihan kiva expa Electricelle kuitenkin. Harmaa, että on niin hidas, kun täällä on se Macho Brace. Niin. Tosi itseasiassa Voltorb on kyllä yksi pelin nopeampia Pokemoneja. Varsinkin se, että kun se kehittyy Electrodex, on tosi nopea, että noi on aika nopeet. Oi, sinne meni. Sitten vielä Magnemite, jos väärin muistaa. Kyllä. Ei kun ei vaihdeta. Joo, tässä on 14. Marshjompi hoitaa sen. Tai Maddi. Not sure which one is better name. Näihin on tehokas tää Mudshot. Sehän. Niin. Niin. Maatyypin iskuna toimii hyvin. Sekä steel-tyyppiä että niin electric-tyyppiä vastaan, joten se on sikäli oikein näppärä iskuna vastaan. Jaha. No niin, pieni häiriö siinä, mutta ei se mitään. Eli jatketaan kouluttajien kanssa kisailua täällä Cycling Roadilla ja Electricin kehittämistä ja kohtapuoliin myös Chupatin kehittämistä. Koska etenkin Chupat on tässä vaiheessa kyllä ihan onneton tapaus, se ei pärjää yhtään millekään. Tai siis Le Bago. Tää Electrikähän on sikäli mielenkiintoinen Pokemon, että tämähän niin, jos mä nyt ihan väärin muista, että oppii tasolla 17, että oppii Kuikattakin, mutta tuossa Nurtseasta kun löytyy noita tasolta, what? Hello Ipa, this is Calvin. Ei sanoin sanon, sinne päin. Okei, melkein kiinnosti. Niin, oppii tasolla 17 Kuikattakin, mutta noissa Nurtseasissa, tää sillan alapuolella on itse asiassa huonolevuisempia, jotka osaa sen jo. Mikä on sanoen hieman outoa. Tänään mä ainakin muistelen, saattaa nyt olla, että se oppii seuraava tasolla sen jo, mutta tiedän. Wow, kaps mu... Muistin, että tää oppii niin... Ei kun oppii. Mä muistin, että tästä tulee Ground-tyyppiä vasta niin kolmannes muodossaan, eli Swampertina, mutta se näköjään onkin sitä jo nyt. Mikä on hyvä homma, koska täällä pystyy helposti sweepaa seuraavan salin.
Mulla on itseasiassa tosi huono Pokemon itseasiassa salilla. Sehän on... Tosiaan se on siis sähkötyypin sali. Niin... Jos sulla on Krovyle... Starterina... Tai siis Trico starterina ja... Se on se Krovyle tossa vaiheessa. Trico starterina... Ja sä et oo hankkinut niin... Joukkueeseen niin tota... Fighting-tyyppiä, elikkä lähinnä Makuhitaa tai sitten Geodude tai Aroni, niin sulla on ihan oikeita ongelmia seuraavalla salilla. Siellä on esimerkiksi niin, siellä on siellä päällikolla Magnetoni, joka on käytännössä mahdoton voittaa ilman Pokemonia, joka on immuuni sähkölle tai joka osaa niin Fighting-tyypin iskuja tai Ground-tyypin iskuja. Tosin ne, jotka osaa Ground-tyypin iskuja, on oikeastaan aina immuuneen myös sähkölle. Mudkip ei oo, mutta harvemmin sulla on Mudkipia sit taas näin siinä vaiheessa, että... Siinä on vähintään 20 levusia yleensä Pokemonit siinä kohtauksessa salille menee. Ainakin mulla on aina ollut. Joo. Kuulin tuossa muuten... Mä en tiedä kiinnostaako sitä ketään mun katsoja. Toivottavasti jos jotakuta... Jos pistät tän itseasiassa descriptioniin, että... Sit mä saan hyvin katsoja. No joo. Ei se mitään. Mä en tiedä saaks mä kertoa tätä, mutta... No, kai mä saatan kertoa. Tuskin... Ei mulle sitä ois kukaan sain kertonut, joka... Olettais mun pitää sen salassa, niin... Mä sain kuulla tällaista tietoa... Jääkiekkoon liittyen, että Jukka Jalonen, joka on siis toiminut Suomen jääkiekkomaajoukkueen päävalmentajana nyt menneet vuodet, voitti muun muassa pronssia Vancouverissa ja kultaa Bratislavassa, niin sehän on nyt lopettamassa ne maajoukkuetehtävät. Mutta uutinen, mikä tähän liittyy, on se, että ensi keväänä, kun se lopettaa maajoukkueet tehtävät, niin se on siirtymässä niin Helsingin IFK:n niin riveihin tai palkkalistoille. Luultavasti päävalmentajaksi. Näin mä ainakin oletan ja toivon. Että sikäli ihan mielenkiintoinen uutinen. Seuraatteko te kiekkoa? Jos seuraatte, niin kommentoikaa alas, mikä on suosikkijoukkue. Nyt mä voin ihan Lebakon E2, koska tossa on niin... Tuolla muu vielä on Abra. Joten Lebakko on suht hyvästä vastaan. Toi taitaa olla Hidden Powerin toi Abra. Toi muuten Abra kehittyy tuolla tasolla, että on idiootti, mutta... Tää Leech Lifehan on... Joo, se on Hidden Powerin, mutta... Joo, mutta toi ei oo tähän yhtään. Hähä. Ja kun mä teen Leech Lifein, se on super effektive. Ja sitten se vielä hiilaa tän... Heltit täyteen. Toi Hidden Powerhan saa ne isku, että mä en oo ihan varma mistä se tulee, mut tietyt niitä arvot ottaa tuolta Pokemonilta, ja tän arvojen perusteella se niin tekee tästä iskusta tietyn niin tehosen ja tietyn tyyppisen. Oliko se tekee pelkästään tietyn tyyppisen? No anyway, se tyyppi muuttuu aina. Että esimerkiksi, mä en tiedä mitä tyyppiä se on Abra tässä sukupolvessa, mutta... Oliko se, että neljännes sukupolvessa se on niitä psysiktyyppiä, kun on Abra kyseessä. Joten silloin se on ihan hyödyllinen, mutta nyt se sitä ei ole, koska se olisi supereffektiivä Lebakko, jos se olisi, niin psysiktyyppi. Jäi! Jäistunis. Siinä vaiheessa, kun tää oppii baitin, tää alkoi olla ihan tehokas. Ja sitten kun tää oppii ton wingattakin vielä, niin sitten alkaa oikeesti tekee jotain. Sitä ennen täytyy nyt tyytyä noihin iskuihin.
kyllä tää, nyt kun täällä on Astonis, tää pystyy, pystyy jotain tekemään, koska tuo Leech Life on tosi tehoton oikeastaan kaikkiin vastaajoihin, se ei oo superefektiivi. Kalahermoni Dale haluaa taistella. Mehän taistelemme, olis voinut itseasiassa vaihtaa Elektriken takaisin ensimmäiseksi, no joo. Voidaan näyttää tästä ainakin pois. Harmi, että tää Lebakku ei tarpeeksi nopea, tää Astonishhan on semmonen isku, että kuten tekee, niin se on mahdollista vastustaa, niin se flinchaa, eli se ei tee sille vuorolle yhtään mitään. Mutta nyt se ei onnistu. Poison Stingin, joo, se ei tee mitään. Sehän on myrkkytyyppi, niin kuin Lebakkokin, joten se ei tee tähän yhtään vahinkoa. Tai siis käytännössä yhtään vahinkoa, ja lisäksi ei voi myöskään myrkyttää tätä, koska niin, tää on mikään myrkkytyyppi Pokemon, ei voi myrkyttää, mun ymmärtääkseni mitenkään tässä pelissä. Wilmer. Nää. Tää on niin. Tää on ensimmäisen sukupolven jälkeen mun mielestä ensimmäinen Pokemon Magikarpin lisäksi. Tai siis Magikarp oli silloin ja nyt on Wilmer, joka pystyy oppii Splashin. Että tää on ihan älyttömän hyvä. Eli Splashhän on siis se isku, jota Magikarp tekee, mikä ei tee yhtään mitään taistelussa. Täysin turha isku. Olisiko tää yhtä? Jos tää tekee rolloutin, niin that is bad. Very bad. Don't do it. Don't do it. Joo. Mä vaihan suosiolla Madiin tän nyt. Tön. Koska tosiaan kun mä yritän saada tolle Happinessi. No niin siinä näette Splashin. Oh my fucking god. Yritän saada niin Happinessi tulee Chupatille, niin jos se feinttaa taistelussa, niin se ei oo hyväksi. Hyväksen mielialalle. Wilmer taas. Tää Elektriikki tällä kertaa. Kautta, jos se pärjäisi sille, jos ei pärjää, niin vaihdetaan takas Madiin. Thunder Wave. Au. Eeppiset äänitehosteet. Oh snap. Taas on isku, että se kun sen tekee, niin vastustaja ei pysty käyttämään mitään muuta iskua sitten. Mut on teho vaan kaksinkertaistuu joka vuorolla. Tosin nyt sillä on toi Paralyze, joten hyvä tuuri, se saattais sen takia feilaa sen. Oh shit. Fuck! Pärkälä. No joo, talle vakko, niin saa expaa tästä. Äkkiä pois! Näin. Sinne meni Wilmer ja sit on vielä yksi tentakuu. Kyllä vain. Kalahermanni Dela. Vastoin Master... Eiku, Pokemon Pro IPA. Final Showdown. Supersonic! No, tärstävä isku. Niitä tarkkuus on tosiaankin niin 55%, eli vain vähän yli joka toinen niin osuu. Nyt tässä on kolme jo mennyt putkeen ohi, että sikäli mukava. Osu nyt! Osu. Sitten mä en tiedä, miksi toi Tentacool käyttää tätä Poison Stingia koko ajan, kun se mun mielestä saa Constrictia, joka on huono isku sekin, mutta se on normaali tehona kuitenkin Lebakko, että se luulisi tekevän vähemmän. Osu nyt! Ihan oikeesti! Et sinä. Vaan sinä. Ei.
perkele! Nyt osu, kun on konfus. Nyt osu. No niin, hieno. Näin se käy. Ja sitten Astonishia. Va? Osu. Kyllä. Osuu. No niin, hyvä. Kaikki on kännissä helpompaa. Mä olisin itseasiassa tappanut, jos mä olisin alkanut käyttää heti Astonisheita tuota vastaan, mutta... Sivuseikkoja. Jee! Levakkoselevu. Se on tässä 16, kun tää oppii baitin. Mukahan tässä tehokkaampi esku, kun noisin tän hetkestä. Jamie! What the hell are you? Racing Pokemon with Leaf. Aha, okei. Okay. Joku... Mulla on... Kaikki ihmisten numeroita, joita mä en edes kunnolla tunne, ja sitten soittelee mulle. Ärsyttävää. Sanonpa vaan, että se on ärsyttävää. Tai se mitään. Mitään matkaa. Kiitos. Eli. Lisää grindaamista. Luvassa. Tää asut toho. Ja elektriikä tohon. Slottiin ja... Mennään tänne salille hoitamaan tosta noita. Tää on jännä sali, kun useammin salilla on niitä... NS-vartioita ennen kuin pääsee... haastamaan sen... salipäällikön. Niin täällä on vaan näiden tekstien mukaan random kouluttajia. Tai nämä onkin ymmärtänyt, että... Noi ei sanonut mitään sellaista epämääräistä, mutta... Toi yksi totee jotain tyyliä, että tänne jää, tänne eksy tänne salin, tai... Mitä se on vaikea liikkua. Mitä mä en kyllä ymmärrä, niin tää voi olla vaikea liikkua. Kai se sit on, jos on... Jotenkin retardi, mutta... No, ei se mitään. Tää on sit mukava paikka, että jos sulla on joku heikompi Pokemon, sitä on hyvä kehittää täällä, kun tässä on paljon näitä... Niin, pari taisteluita. Au. Tää meditaatti hetkeksi rauhaan, kun se tosiaan teki... Paidin tosin... No joo, jos kytsäs voinut, sen olisi saanut tapettua tässä, mutta... No, turha. Ottaa... Ylimääräisiä riskejä kyllä se. Hiljaa hyvä tulee. Tai niin näinkin väittää. Tässä on hauluja. Teet mudshotin. Oh shit. Toi on toi shockwave on... Mä oon varma, että taisin puhuksi jossain videossa. Burp. No niin. Oli pieni häiriö, mutta nyt mä oon taas täällä. Voltorb pyörtyi. Ja... No, ei sen kummempia ja meditate failas hyökkäyksensä. Joo. Eli... Wow, no. Fuck. Piti käyttää... Oh shit. Annoin sit tohon, että... Tai no, ei se ois kyllä haettanu magiikkaa. Piti käyttää Water Gun. Sitten elektriikka saa tason. Kyllä vain. Madi ei saa. Ärsyttävä isku. Toihan on siis sellainen, että kun sen tekee, niin seuraava vuoro mikään isku ei osu suhun. Joissain sukupolvissa on sellaisia iskuja, mitkä osuu vaan silloin, kun toi isku on tehty sitä ennen. Mitkä on vähän suorastettuna hankalia käyttää. Ja turhia. No joo. Tässä sellaista ei kuitenkaan
että olisiko se pystyä sitä mitä vaan. Pointti on vaan se, että kun sen tekee, niin sen jälkeen niin onks nyt se tarkkuus laskee puoleen, sit se laskee taas puoleen ja niin edespäin. Tehdään se on 100-52-5. Mä en oikein nähnyt, että se on onnistunut 3 kertaa putkeen, niinku perättäisiin vuoroilla. Ei tunti ottaa Electric Boss. No, tehdään tää tyylillä. Tätä ei näe joka Let's Plays, tätä. Älä kuole. Ei kuole. Check this out. Saaks Madi expaa tästä? Ei saanut, hittoo. Olis pitänyt saada. Ihan epätodellista. Odellaan tosta noin Waltorppi pois ja mikä ikinä siinä olikaan toisena. Olisiko ollu Electric itseasiassa toisena. Jos joku ihmettelee, minkä takia mä tapoin ton Electrican tosta, niin mä haluun Lebakolle expaa, joten ne olisi mannumat. Niin nyt ei oo toi Electric viemässä expaa näistä. Astonish, Machot. Feila. What the fuck? Se meni Magnemite. Sitten Illumisen kimppu. Sitten tuolla on toisena Wallbeat, jotka on näitä asioita turhempia pokemoneja pelisarjassamme. Tää tehdään itse asiassa toi, koska toi luultavasti kuolee tähän. Or not. Fuck! No, ihan sama. Otetaan varman päälle. Oh shit! Ooh. Wow! Wow! En uskonut, että olisi ollut mitenkään kestää tuota iskua, mutta kesti. Tähän vielä flying-tyyppiä, se on super-effekti vetää. No, ehkä mä noobailen tässä nyt hieman ja annan tälle pirusti potioneja ja annan Madi hoita tuon Volbeatin vittuun tossa. Oh shit. Taas. Älä kuole! Ei lähelläkään. Itse asiassa voisi tehdä noin ja ostetaan tässä potioni heti perään. Noin. Fuck! Fuck! No nyt se menettää vielä happiness, eikö se kuoli? Shit! Shit, olisiko mun revivee sillä antaa? Ihan sama menetty peli. Don't you fuck with me. Päästä pois. En mitenkään pakko ottaa täällä pois. Fuck! Nyt perkele! Nyt meni tää osa ihan pieleen. Kaikki fiilis nyt tästä hommasta kyllä. Sitos täällä on jotain chichokunne ihan oikeesti.
Ei oo hauska. Kännykkä pois. Väärä isku. Cheat. Again. My shot. Noniin. Näin. Toppukin. Ehkä mä jätän tän osan tähän. Ei kiinnosta kyllä taas mikään. Kiitos kun katsoit. Ensi kertaan. Ipa kiittää, ipa kuittaa. Heipä hei. Joo, en mennytkään vielä. Koska mä keksin täydellisen nimen mun Marsdompille, koska no, en mä tiedä mistä mä sain päähäni, mutta en ole suuri jalkapallon ystävä, mutta hetkinen, onks nää muut isolla? Mutta koska tämä herra Mario on äijä, niin aion kunnioittaa hänen muistoaan. Muistoon sen takia, haa. Ja vaihdan samalla Pucin nimen tuosta vielä pienet kirjaimen, mutta ei tässä sen kummempaa. Niin ipa kiittääpä kuittaa. Ja nyt loppuu tää video. Heipä hei.